Terve, tässä on seksikäs suklaa ja nyt on erilainen vappu menossa kuin etävappu. Mä aion tänään laittautua. Kohta mä laitan tässä mun hiusharjaa. Ja jonkin jälkeen mä oon katsoa virtuaalivappukeikkoja tunnelmalla. Ja voimia kaikille ja kyllä me pärjätään, pysytään yhdessä. No niin, nyt mä oon laitautunut vapun viettoon. Ja mä suosittelen teille kaikille, että pitäkää teemapäivät, tiiäks? Vaikka mä kelasin, että myöhemmin voisi pitää Beyoncé-päivän. Harjoitella kaikki ne koreografiat. Sanoinko mä oikein? Koreografiat, nyt meni. Nautikaa vapusta ja hyvää etävappu kaikille. Äänikin vaihtuu. Moro suklaa, mitä äijä? Miten menee? Joo, Gallis, ihan hyvin menee, meidän mulla on etävappu tää Beyoncé-päivä, meidän. Mitä äijä oma? Me ollaan tänä vappuna virtuaalisella Senaatitorilla vetämässä keikkaa Jaren kanssa. Tulkaa kaikki kello 19.34, että kattoo meidän keikkaa. Mä tuun kattoo. Pysytään kotona ja pidetään hauskaa. Hyvää vappua kaikille.